Eli esittelyssä Volvo V70 2,4 litran diesel. Hevosvoimia tästä löytyy 140. Keskikulutus saalakilometrillä niin on 5,5-5,7 litraa. Ja erittäin tilaava auto, vaikka perheautos. Mulla tämä toimii työautona ja keskipenkit, takapenkit kun allalla, niin tiloahan riittää vaikka kuinka paljon tavaroihin kuljetuksessa. Sisätilat on miellyttävät ja mukavasti suunniteltu tässä Volvossa. Mitä erikoisuuksia ja hienouksia tässä Volvon mallissa ei ole. Alkuperäinen mankka löytyy, ilmastoinnit sun muut perusvermeet kuitenkin. Mutta jos haluaa luotettavan työjuhta-auton tai muuten vaan perheauton, niin suosittelen silloin Volvon hankkimista V70-malliin. Ja mennäpä se monelle varmaan ihan ensi aaltonakki. Nyt ja kastuu vielä tuo vartokin tuolta pohjalta, jos on saitumissa.